Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on edelleenkin miettinyt tätä tilannetta, että ymmärrän toisaalta, että siis kansan edustajiksi ajatellaan, että he edustavat kansaa ja puolueet sitten hyväksyy tietyt ehdokkaat ja he asettuvat ehdolle. Ja ehdokkaana nytkin on valtavan paljon, mitä se oli, melkein 2700 ehdokasta noin pyöreästi, joka tapauksessa valtavan iso määrä. Ja heistä sitten 200 valitaan. Ja onhan se hyvä tietysti, että ihmisillä on vaihtoehtoja. Mutta tämä tavallaan niin kuin ymmärtää, että siinä pitäisi tietysti olla jotkut kriteerit kansanedustajaksi, mutta ne kriteereitä on vaikea laatia niin, että se sitten supistaisi sitä kansan valtaa. Mutta sitten sellainen asia on, että kun valitaan tämmöistä hallitusta, sen ministeriä ja muita, niin mun mielestä se olisi ehdottomasti, niin kuin Yhdysvalloissa tämä on hyvä. Eli kun tulee sitten uusi hallitusta, muodostetaan, niin siellä kaikki nämä ministerit, Suomessa pitäisi siis myöskin pääministeri, niin koko tämä eduskunta saisi tehdä kysymyksiä ja panna ahtaalle, ketestä tulee ministeri. Se koskisi myöskin näitä virkamiehiä, ministeriön virkamiehiä. Ja ministeriön virkamiehet pitäisi voida vaihtaa silloin, jos hallinto vaihtuu kokonaan. Jos vaikka tulee joku ministeri, joka on aivan eri poliittisesta ryhmästä ja aivan eri näkemyksillä kuin ne virkamiehet siellä, jotka on sieltä aikanaan nimetty edellisen hallituksen aikana, niin kyllä se pitäisi olla niin, että heidät voidaan siirtää muihin tehtäviin, etteivät he ole siellä. Kyllä se täytyisi olla siellä ministerillä semmoinen oma tiimi, joka tukee sitä ministerin työtä. Ja Yhdysvalloissa se tapahtuu juuri näin. Eli jokainen ministeri tavallaan ja korkea virkamies, niin tämä presidentti voi niitä nimetä, mutta ne kaikki pitää käydä tämmöisen tarkastuksen läpi. Myöskin korkeimman oikeuden tuomarit ja tällä tavalla. Eli siinä on hyvä idea. Se tietysti, että kun toisella on enemmistö, niin ne nyt lopulta yleensä saavat lävitse sitten se presidentti sen ehdokkaansa, mutta se on haaste. Hän joutuu koville ja usein ne presidentit vetää pois huonoja ehdokkaita, kun niitä sitten tutkitaan. Ajatelkaa, miten paljon parempi systeemi tämä olisi Suomeenkin, että meillä ei tempata ketä tahansa, vaikka ihmisiä, joilla ei ole mitään asiantuntemusta omasta ministeriöstä, mihin heidät sitten ministeriksi laitetaan, niin onhan se aivan älytöntä. Siis ei se, että on jonkun poliittisen puolueen poliitikko tai että on jonkun poliittisen puolueen jäsenkirja, niin eihän se pätevöidä ketään. Se on ihan älytön ajatuskin. Eli meidän pitäisi saada sillä tavalla, että meillä olisi ihmisiä, jotka sinne hallitukseen päätys, niin he olisivat sitten myöskin sen alan, mihin he otetaan, niin sen voidaan sanoa nyt ainakin hyviä osaajia, mielellään ihan alan huippua. Eikä mikään vaadi, että nämä ministerit pitäisi olla sieltä kansanedustajiakaan, koska se kansanedustajien joukkokin on hyvin rajallinen. Kyllähän se olisi ihan hyvä, että ministeriksi päätyisi aina sitten sen puolueen, jollekka se ministeriö sitten tulee, niin sen puolueen parhaat henkilöt, mitä ne voi olla vaikka sitoutumattomia. Ja näin ollen meillä olisi todellista ammattitaitoa siellä ministereinä. Ja koko tämä pääministerihomma täytyisi olla niin, että se pääministeri ikään kuin pitää koossa sitä hallitusta, on neuvottelee asioista ja yrittää niin kuin ennen kaikkea huolehtia meidän koko kansan hyvinvoinnista, eikä ole mikään tämmöinen vaan poliittinen kaveri tai nainen tai mies, joka agitoi jotain omaa juttuansa, vaan se pitäisi olla niin kuin meillä on ollut presidentti ajateltu, että hän on niin kuin tästä puoluepoliittisesti irrallaan. Ja kyllä pääministerissäkin täytyisi olla tämmöistä, että hän pystyy neuvottelemaan, sovittelemaan
ihan eri poliittisten ryhmien kanssa. Niin silloin meillä olisi ihan kuitenkin asiallinen lähtökohta. Ja missään tapauksessa ei pääministeriksi eikä ministeriksi kannata laittaa tietystikään kovin nuorta ihmistä, vaan semmoista, jolla on elämänkokemusta ja ammattitaitoa jo. Nuorethan laitetaan sitten niin kuin harjoittelemaan. Se voi olla sellaisissa vaikka avustustehtävissä ja muissa. Eli tämä on semmoinen tärkeä asia, jos ajatellaan, että Suomen kansan parasta ajateltaisiin. Eli silloin me päästäisiin irti siitä, että jos valta vaihtuu, niin siellä voi tulla ihan ketä vaan näihin ratkaisupaikoille. Ja kaikki suunnitelmat, mitä valtion hallinnossa on, ne menee yhtäkkiä uusiksi ja voi tulla vaikka kuinka radikaaleja juttuja. Koska se ministeriöiden hoito ja Suomen asioiden hoito pitää olla pitkäjänteistä. Niin sen takia tämä olisi tärkeä muutos. Ja kun sitä nyt vaan riittävästi pidetään esille, niin eiköhän se jossain vaiheessa voi ruveta mennä sillä tavalla, että sitä ruvetaan niin kuin hyväksymäänkin, sitä ajatusta. Ainakin kun lyödään riittävän monta kertaa päätä seinään. Ja tämä on semmoinen asia, joka olisi varmasti yleisestikin pohdittava. Ja sitten tähän seuraava, me tarvitsemme kansalaisjärjestön, ei joku veronmaksajien keskusliitto, jossa valtiovarainministeriön entinen virkamies on istunut vaikka kuinka kauan sieltä toimitusjohtajana, joka pitää huolen siitä, että veronmaksajien keskusliitto antaa siis veroneuvontaa aivan niin kuin verottaja. Ero on siinä, että sinne veronmaksajien keskusliittoon pitää maksaa jäsenmaksu, jotta saa sitä neuvontaa, kun verottaja antaa sitä ilmatteeksi. Ja ero on siinä, että verottaja antaa sitovia päätöksiä. Tämä veronmaksajien keskusliitto voi antaa vain suosituksia ja tämmöisiä näkemyksiä. Silläkin varmasti on oma paikkansa, mutta se tilanne, missä me ollaan, että me tarvitsisimme veronmaksajille tämmöisen riippumattoman eläimen, joka valvoisi sitä, miten valtion rahoja ylipäänsä käytetään. Siis jos meillä ei tämmöistä elintä ole, niin me ei voi koskaan olla varmoja, kuinka paljon siellä kähmintää on koko valtion ja miten niitä rahoja käytetään. Se on tietysti jo hyvä asia, että tämä nykyinen oppositio on luvannut tarkan markan aikaa, eli tarkan euron aikaa, eli se pyrkii supistamaan näitä menoja, että saataisiin semmoinen menokuri takaisin, asiallinen menokuri, mutta se olisi paljon tehokkaampaa, kun olisi tämmöinen ulkopuolinen taho, joka ihan, siellä voisi olla siis ihan palkattujakin ammattilaisia, tämmöisiä talousasiantuntijoita, jotka seuraisivat näitä asioita. Ajatelkaa, minkälainen painostuskeinokin se olisi. Ja siihen ei saa sotkea siihen puoluepolitiikkaan, vaan siinä vaan pitäisi olla näin veronmaksajien tämmöinen tukijärjestö. Mutta semmoista tietysti pelätään, koska se puuttuisi poliitikkojen asioihin ja voisi olla niin, että moni poliitikon unelma särkyisi, kun se tämmöinen veronmaksajien järjestö totesi, että eihän tuohon kannata rahaa laittaa. Mutta se antaisi myöskin pitkäjännitteisyyttä taloudelliselle suunnittelulle. Ei se voi olla niin, että hallitukset vaihtuu ja kaikki menee uusiksi, vaan täytyisi olla lyhyen ajan suunnitelma, keskipitkän ajan suunnitelma ja pitkän ajan suunnitelma. Nyt me eletään niin kuin aina vaalikausia. No onhan sekin hyvä, että on joku tämmöinen piste, mutta se tilannehan on siitä hankala, että sitten kun tulee seuraava vaalikausi, niin jos sinne pääseekin semmoinen porukka, joka pistää ihan kaiken renttaleksi, niin silloin se tavallaan menee hukkaan suurin osa siitä, mitä työtä on tehty. Että esimerkiksi jos on hallitus, joka saa taloutta kuntoon merkittävästi, pienennettyä velkaa tai ainakin saada katkaistua sen kasvaminen. Ja sitten tulee yhtäkkiä hallitus, joka kuluttaa rahaa sen kun kerkee. Niin onhan, ei sekään ole hyvä. Ja niin sitä vartenhan se valtiovarainministeriön
nämä virkamiehet ehdotti sellaista järjestelmää, johon kaikki sitoutuisi, että olisi tietynlainen velkakuri riippumatta poliittisesta kannasta. Ja tähän tietysti nämä virkamiehetkin kiinnitti huomiota siihen, kun Sanna Marin antaa ymmärtää sen, että mitään kulukuria ei tarvita, että kaikki hoituu päinvastoin. Hän lupaa 10 hyvää ja 8 kaunista. Siis tämmöinen vastuuttomuus, mitä Sanna Marin edustaa, niin tuskin Suomessa on koskaan ollut näin vastuutonta tässä suhteessa olevaa poliitikkoa, joka väittää, että asiat järjestyy itsellään ja vastustaa kaikkia leikkauksia. Koska nythän ei ole kysymys siitä, siis kaikessa toiminnassahan pitää turhia toimintoja poistaa tai vähentää. Kysymys on vasta siitä, että sitten hallitusohjelmassa päätetään, että mistä. Ei se voi olla lähtökohta, että ei mistään. Aina varmasti on hallinnossa sellaisia, mitä turhia rönsyjä, joita pitää karsia pois tai toimintaa tehostaa. Kiitos teille ja jos tosiaan haluatte minun kanssa miettiä näitäkin asioita, niin älkää epäröikö, tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Ja jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni rupeisi miettimään näitäkin tärkeitä asioita ja pikkuhiljaa ruvettaisiin painostamaan näitä päättäjiä, että tarvitsisi jotakin tehdä juu, että saataisiin järjestelmä, joka todella palvelisi koko kansaa. Kiitos teille ja muistakaa äänestää. Hei hei!